nyt on tämmönen Clash of Clan video ilmoitus, että meidän klaanin, Finland klaanin tarvitaan lisää jäseniä. Ja täällä tarvitaan paljon ahmea. Tällä hetkellä jäseniä on 15/50, kameran ei tarkentaa. Mutta joo, täällä on aktiivista porukkaa, kaikki donaa. Hetkinen tosta muuta. Noin, kaikki donaavat. Ja että tällainen näitte, mitä on kyläni esimerkiksi. Ihan vitu jees. Täällä näkyy näitä. Mitäpä äänpä? Peli. Entä? Muu! Oi paska, siinä on hyvä kaveri. Se on Vladimir Putin. Tun Putin. Siinä huomaa subatkaa X Henniko. Ihmeessä. Täällä näytää vähän näitä muitakin meidän pelaajien chattia. Tämä Aleksi, niin näytää hänen bossi tässä esimerkiksi, koska hän on, hänellä on Tonhan level 8, huomaa. Hän on yksi aktiivisimmista donaajista, mehän donaa Bekkoja ja Hawkrideja, että tulkaa ihmeessä vaan tähän klaaniin, koska me tarvitsemme paljon porukkaa tähän klaaniin, että saamme isomman klaavarin. Tälläkin hetkellä klaavar on meillä alueellaan 10 tuntia 30 minuuttia ja täällä tässä parhaimman ihan paska suoraan sanottuna, minä hoidan sen ihan perseestä, hoitan sen, kaikki ovat tyytyväisiä näin. Ja yleensä meillä on hyvät klaavartaktit, ainoa mitä meillä on, että aina klaavarissa pitää käydä hyökkäämässä. Että joo. Tää minä vähän rekuesta tuo hokei vaikka. Tosi ihan mukava. Täydetään. Noni. Noniin. Nyt minä näytän vaikka teille sopiva kylä, minkä minä vaikka raidan sen nopeasti. Ei oo hyvä mulle. Ei oo hyvä. Et varmaan napan. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Ai oo, missä nää kaikki hyvät baset on? Ei. Ai ai. Ei! Ei! Mitä mä nauran tässä? Ei ihan. Mielikin oli lähellä liipata. Tuommoinen sitä vähän ulospäin. Noin, se on hyvä. Noin. Tää nyt kestää nyt pirun kauan menneen tämmöisessä. Älä paina. Piru vaikeeta, kun ei mikään tämmöstä kunnollista. Kyllä. Tiedän. Hetkonen. Tässähän näkyy oleva mukava base. Tälle hyökätään. Kyllä. Hei, sä voitit. En oo varma voitanko, mutta... No, TH. Sillä on kanoni. Oh yeah! Barbarianit, raidatko? Oh yeah. Oh yeah, rocket spell. Tuonne healing spell, noni! Siellä on kunnon taistelu käynnissä! Kyllä tulee eliksiiriä!
Jes, jes. Dark Elixiriäkin tulee sieltä ihan mukavasti. Oh yeah! Jes, ja saadaan voitto tästä kehiin. Kylkinen. Mitä? Mitä vittua? Yks arseni tuo piilossa. No tämme teet mukavat luutit. Oh yeah. Nähdään.